Tervehdys kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Ja meikäläinen täällä jälleen maan lapsosten, eli Earthboundin parissa 9. kertaa. Viimeksi Jeff löysi tiensä pohjoisesta Kanadasta, Wintersin maakunnasta tai mistä ikinä. En edes tiedä, onko jopa edes osavaltio tai jopa iso kaupunki. Joka tapauksessa Wintersistä tuli poika poloinen apinan kanssa pitkän matkan isinsä luokse ja isän taivasjuoksi ja vekoottimella lensi pelastamaan Treedin haamukaupunkiin Paolan Nessin ja liittyy sitten tiimiin virallisesti 3. memberiksi. Ja sitten me hätisteltiin kaikki zombit kaupungista semmoisella zombipaperilla kärpäspaperin tyyliin. Liimattiin se yhteen telttaan ja nyt kun yksi vuorokausi on kulunut, niin ne kaikki zombit sieltä kaupungista pitäisi nyt olla siinä zombipaperissa tarttuneena kuin kärpäset konsana. Iltaa Mr. Gameras Nestori teille molemmille. Tervetuloa ströömeen. Ja jatkamme meidän aventyyriä. Mennään nyt katsomaan, että montako zombia on joutunut kärpäspaperiin. Zombipaperiin. Totta noin niin. Tähän lauantai-iltaan minä olen varustautunut tämmöisellä makutestituotteella, joka ainakin tämän osuuden aikana, en tiedä onko Reimanissa enää tätä jäljellä, mutta täällä on tämmönen juoma kuin Arla Protein Refresh niminen juoma. Huomasin tämän siittarissa ja katsoin, että perhana, tuohan täytyy testata. Ja elikkä siis tämmönen proteiini-kofeiini juoma. Ja tämä maistuu hyvin jännältä. Sanotaan vaikka näin, maku on lemon lime. Maistuu tosi jännältä. Ensimmäiseksi makutestiksi kyllä vipa on semmonen, no, se on semmoinen keskinkertainen, että se on 50-50, että me juoko tätä jatkossa vai se jäi varmaan tähän kertaan. Mikäs homma? Mä tein mä sen! Katsoitko jo telttaan? Mä nappasin mennä typerät zombit. Juu, opetettiin niille opetus. I was able to arrest many zombies because of her help. Pidätit zombeja. Toivottavasti tullut puremaan siinä samalla, koska sit on vähän huonompi juttu. Et taida ymmärtää mitään tästä, mutta voi zombiraukkoja. Ei niillä, ei tarvitse tuntea sääliä. Te olette kaikki pelastuneet. Ei tarvitse. Yuck, we got a lot of zombies. Ällöä. Jo tosi ällöä. Mennään katso, mitkä on. Kuinka paljon tuli? Täällä on vaikka kuinka paljon zombeja. Huhhuh, mitäs sinä? Those zombies stuck to the floor. I wonder if they could still get at me. I don't care what happens to anyone else. I just want to save my own skin. Haista sinä paska. Mikset sä sit lähet tästä teltasta? Pretty girl paper. Oh, but that wasn't a nice thing to say. Älä sano tätä meidän kuulen enää. Me ollaan lapsia. Älä pilaa meidän nuoruuttamme. Sinä senkin saastainen aikuinen. Mut nyt meidän tie menee sinne, mihin mä yritin viime kerralla mennäkin, mutta epäonnistuin. Elikkä me mennään sinne paikkaan, missä ne zombit tuijotti mua suoraan sieluun. Ne varotaan noita kukkakärpäsiä, koska ne ei oo kivoja. They are no friends of ours. Mut se olisi ollut taikaperhonen, se olisi voitu syödä, mutta se oli liian kaukana ja kukkakärpäset tulee ja me ollaan pulassa. Sitten. Tänne näin. Matkaamme alas. Me ollaan nyt jouduttu taas hyvin psykedeelisen paikkaan, en osaa kuvailla mitä tämä on. Täällä on haamu. Zombie possessor. What? Mitä nämä otukset on? Wait a minute.
Zombipossessorit, okei. Alright. Tää peli on tarpeeksi outo, niin mitä mä nyt rupean kyseenalaistamaan. Lyödään sitä. Lyödään sitä vaikka ukkosella päähän ja ammutaan sitä kerran. Se väisti hyökkäyksen. Ei osunut kehenkään, damn. Sitten lyödään ja ammutaan. Oh no! Valtsuun osui. Aamut eivät saa pyytää apua. Melted into air. Katosi savuna ilmaan. Ulkona on lohduton näky. Piti käydä ennen striimiä ulkona, mutta sit tuli yhtäkkiä tommonen takatalven myräkkä tonne ja nyt siellä sataa joko lunta tai räntää. Ja maa muuttuu taas valkeaksi, vaikka on kevät. Hemmetti sentään. Tadaa! There's a skip sandwich deluxe inside. Kiitos. Ai että, nyt tuli herkullista leipää. Skip sandwich. Give. Minnalle se. Ole hyvä, sait leipää. Sinä sait leipää. Da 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 da. Ei saasta! Nyt me jäätiin kaikki kiinni. Urbaani zombi. Näyttää aika rajulta. Nyt sitä thunderia. Ja vakoillaan zombeja. Tuli! Ja flash! Okei. Tai sitten tuli oli heikkous, mutta joo. Vautsua hiilataan. Offense tuleen. Ja puolusta. Ahaa, tomuksi maahan. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Level 25 defense ja HP tuli lisää. Sehän on mukava. Ai ai ai, nyt sai kohortti pienen ylläripyllärin. Ei! Valtsu ei! Valtsu nyt ei saa kuolla. Psy fire ja defend. Nauraa hysteerisesti. En mä estellyt, että zombit osaa nauraa. That's funny. Kaikki ampuu yhtä kaveria. Noin. Okei, teki jotain mysteeristä, mutta se ei tehnyt valtsua. Hyvin tärkeää, että ei käynyt kuinkaan. Mitäs tästä arkusta löytyy? Silver bracelet. Oho, mitä se tekee? Pistetään kätöseen. It increases your defense, okei. Okay. Equip. Katsotaan nyt mitä täältä löytyy. Defense on 22. 29. No, annetaan se valtsulle, koska sitä on defensea tarpeeksi, niin siksi minä ajattelin, että voisin antaa hämbägään minulle. Ja minä annan sitten hopea rannekkeen valtsulle. Noin. Mutta minä voin varustaa valtsun käteen tämän. Ja nyt hän on voimakas. Defense on 37. Näin me tehdään asioita. Näin me teemme asioita. Tuo tulee taas joku hirviö. Your guard.
Since you had fly honey, I consider you a friend. But actually you are just a commoner. I'm the mortal enemy of your kind. Lol XD. Mini! Mini röyhy. Toi on siis röyhyn fyysinen muoto, jos se vielä hämmentää teitä kaikkia, niin röyhy on tossa fyysisesti. Fysikaalinen röyhy. Disgusting. Olen semmonen ihminen, joka ei osaa röyhtäistä. Kuulun siihen ihmisryhmään, joka ei osaa röyhtäillä. Sitten tulee vahingossa. Lyödään röyhyä ja vakoillaan röyhyä. Offense 4-5, defense 7-1, heikko tulella. Okei. Okay. Stikin mukuus. Minä en voi liikkua, voi perhana. Älä tee mitään. Tulta munille ja sitten ammutaan röyhyä. Tuntuu typerältä sanoa, että ammutaan röyhyä. Au. Minua lyötiin. Minna painaa tulta munille ja ammutaan röyhyä. Minä en voinut lopettaa. Kaikki itkee. Ei oo kivaa. Narrowly missed hitting target. Damn it. Minna hiilataan. Minna ampuu tulta. Ja Valtsu ampuu röyhyä. Toi on kiva, kun tuolla tämmönen ääniefekti tosta röyhystä. Nyt täytyy tappaa toi. Hirveä haju. Voidaanko me tehdä damagea? Voiko röyhy kuolla? Can we kill röyhy? Toivottavasti tämän pelin duppailla on ollut tosi hauskaa tehdä tätä. Ei se nyt. Onko röyhyä näin vaikea taltuttaa? On näköjään. Tämä on kyllä. I can't defeat röyhy. Ei auta ees. Rennie. Närästykseen, mutta ei se röyhyä poista. Yhtä hyvin voisi närästää. Siinä olisi järkeä, jos toisi närästyksen fyysinen muoto. Älä nyt tee mitään paskaa. Recover. Valtsu. Nyt tapaat sen tulella ja puolustat. Nyt lähtee röyhy kiitää. Mikä taistelu. Hirveästi kaikkea kaikille. Fire Peetta, kiitos. Valtsusaistas on 17, 18, ipi. I wanted to get your lentävän hunajan ja halusin hotkaista sen mestarihyhra ja minä rakastamme lentävää hunajaa, Georg. You are all dead to me now. Taikavoimat vähissä, täytyy löytää perhosia syötyväksi. Hui hiivatti, mitä täällä tapahtuu? Tällä taitaa olla pitkä kivinen tie edessänne, eikö vain? No, ei tänään sitä tarvitse selittää. Minä tiedän, teidän täytyy olla nälkäisiä. Tämä on nyt hyvä hetki juuri teille, nimittäin minulla on teille jotain syötävää. Mutta haluaisitteko te? Ai että, kalorikeppi toimii. Kalorikeppi kelpaisi. Morjesta Eero. Tervetuloa Dreamiin. Just päästiin miniröyhyn ohitse. Miniröyhtäisyn ohitse. Oli kyllä ärsyttävä ottelu. Päästiin siitäkin.
Saturn Valley. Okei, se on meidän seuraava lokaatio. Perhosia suuhun heti. Ne maistuvat hyvältä. They taste very good. Ah. Mut ei vielä, meidän täytyy saada lisää taikaperhosia suuhun, koska... We lack magical powers, now we have to eat some butterflies. Mitä onnistuuko tää tälleen tätä vaan... Joo. Näinhän se menee. Taas vielä kerran. Vielä kerran. Perhosta suuhun. Vihi. Okei, ei se nyt ihan noin toimi joka kerta. Sama temppu ei toimi. Toimipas. Hehe. Toimii. Herkullista. Nyt kaikki on hyvin. Ehkä. En tiedä. Tarpeeksi taikavoimia löytyy nyt. Zombit kuolee tulella. Se on hyvä muistaa. Mikäs homma täällä? Pommi! Kiitos pommista. Mä voin pitää pommia, vaikka suoraan sanottuna Valtsu tekee sillä pommilla jotain, mutta... Mutta aparaatteja on ainakin ihan tarpeeton määrä. Tarpeeton määrä noita. Mitäs täällä on? Proteiinijuoma. Voi kiitos. Mitä se tekee? Help. We're building a stronger, healthier body. No just minullahan on tässä vieressä proteiinijuomaakin, että... Sitä juokaamme. Gives you a blast of nourishment when you are fatigued. Toi proteiinijuoma pitää minut virkeänä. If you drink this, you recover about 80 HP. Holy damn. Well, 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 if it isn't my favorite Finnish streamer on this platform. Well, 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 if it isn't my German friend, Nemo. Welcome to the stream and congratulations for your affiliate. Let's go. Epic. I had no doubt you would receive this. Welcome to the club, mate. Welcome to the club. Oh shit, frogs are coming. Now we have to engage. A red antoid and armored frog. Nice piece of armor you got there. Don't have any. Punainen muurahainen ja panssarisammakko. We bash them. But we also check on, spy on the froggy. Yes, it is valuable to fire. It's a cute frog, but unfortunately we have to use fire. Do I even need to... Why are the old enemies so cute? I don't know. I don't know why they're cute. Moi Nora. Tervetuloa Steamiin. We have to shoot. Wow, Arska, fire on cute frogos. Rude. Hey, they started it. They approached me. I'm an innocent man. I'm an innocent man, you know. What's poppin' mä oon töissä, lol. Sä oot töissä? Okei. Kiva, kun pistäydyit työaikana katselemaan väkivaltaa. Mitä se nyt sanoo? Maybe they just wanted a hug. Yeah, maybe. I know I'm rude. I know I'm rude, oh my god. People in the chat are just gaslighting me. Christ, joo. Kyllä. Näin se pitää olla. I guess we can't use that much fire because then we need to fire another butterfly to consume. Oh, that was a crit! And the frog became tame.
we got loads of EXP. But now due to this we got hurt. So I'd rather use my magical powers to heal my buddies. Coming here just to roast you for your choices, yeah. That's what you all do. Especially on a game in which I'm not familiar with. I'm just trying to manage here, alright? The dark side of Arska has been revealed. Oh my god, there's a crocodile! Oh my god. Why are you bunking me, Nemo? Don't! Now the crocodile's attacked! And you shall love it. What are these things? Farm zombie and plain crocodile. What? What are these creatures? Because you killed that frog. Yeah, I guess I deserved it. I got bunked. Yeah. I deserve to be punished because I'm an evil man. They are here to avenge the frogs. Even the zombies. They've got nothing to do with these frogs. I guess the crocodiles do. Guess the crocodiles do, but not the zombies. I guess I learned from experience that those things are indeed weak to, fire. And now we spy on, we defend. Perhaps we should do that fire thingy again. And then we shoot the zombie in the head, just like in the movies. You hit the brain, the zombie dies, right? And indeed it happened. And the plain crocodile got also tamed by three kiddos. And we got level 22 Minna. Onnen potkuakin kolmella eteenpäin ja kymmenellä magikkia loistava. Alright, crocodiles. Leave us alone. Damn you. I need to observe what is the weakness of the crocodiles. And then I'll spy on the crocodile. Crocodile's offense is 40 and it's weak to freeze. Oh, that makes sense. Crocodiles can't survive this blueberry winter or back winter as we call it. Or at least I call it back winter. The winter came back hard on Finland. At least here where I live. It came back. It's miserable watching snowing here. On April! Almost midway April. And there's just snow on the outside. Can we just go directly to summer, please? Can we skip spring? We're just entering summer, please. Täällä on satanut vettä. Voisipa tulla sinne, oikeesti. Mutta nyt peli kaverit nuri. But snow is so nice, please send me some over. If I would send it, it would melt. Just Finnish rainwater melted. I'm getting a phone call in the middle of animal attack. This better be an important call. It's my dad. I've been out there for a long time now. It may be none of my business. But don't you think it would be a good idea if you took a break? No? Thanks, Dad. But next time, make sure to call me when I'm in a better place. I'm really in the bad spot right now. There are some armored frogs bouncing around. No. I shall not show any compassion to this little fella. I will use all my power to freeze it. Don't attack me.
Oh my god, I'm almost dead. Itseen hiilaus. Freeze! And then we defend. This is how we do it. Who is the glasses guy, by the way? The last time I was there, there were only two children. The glasses guy is called Jeff. But in this one, we named him after one of my Earl friends, Valtsu. So, he's Jeff. We already have Paula and Ness. We're lacking Pooh. Yes, our last companion is called Pooh. Almost a poop. I wish I could call him that. Mikä on muuten hauska mielipiteesi siitä, että seuraava Nintendo 64 peli, mikä lisää tässä vitsillä on, on Mario Golf? Ei mulla oikein mielipidettä. Siis kiva, että se tulee. Ja Nintendo 64 kirjastoon saa kyllä mun puolesta lisätä vielä lisääkin pelejä, että kannattaa lisätä vaan Nintendo. Kande vaan lisää. Nice. Indeed it is. The last companion has a funny name, Pooh. Lisää Animal Crossingia, please. Ei löydy peliä. Mutta kiitos kysymästä. Mun piti hiilata itteni. Noora, ei se toimi tolleen. Ei mua innosta Animal Crossing suoraan sanottuna, jos ollaan näin ihan rehellisiä. Toimi, ei toimi. It won't work like that. Muurahaisia ammutaan. Tämä on vettä. Kiitos nesteytyksestä. Täytyy muistaa juoda vettäkin, eikä vaan tuota proteiini refreshia, jonka ostin kaupasta näy makutesti tuotteeksi. Aika jännän makusta sanon suoraan. Kulkee nimellä Arla Proteiini Refresh. Maistuu hassulta. Hiilihapotettu koveini juomassa protsku. Maistuu sitronalimeltä. Mikä Violent Roach! That's a very angry cockroach. Ugh. Mitä sulle pitää tehdä? Tän saa varmaan killit with fire. We spy this. What? It's knitting? Susceptible. Työtä torakoille. Okay, I'm correcting myself. This one is not killed. Yeah. This one is pretty violent. Töitä torakoille. We shoot the cockroach. It vented a terrible odor. That means... There's no room for exterminators. The kids can do it. Can do it themselves. Let's go, Valtsu! Gift. Shall see it. Bottle Rocket. Kiitos, Minna. Aska, käykö joskus sulle silleen, että muistat asian nimen englanniksi, mutta et millään muista sitten, mikä se on suomeksi? Joskus käy tälleen. Kyllä joskus on käynyt noin, että muistin englanniksi, mutta en suomeksi. Thank you.
What is this music? All the time. Mr. Saturn! Hey! We feed growth. I how? Me, Mr. Saturn. This place all... Are Mr. Saturn. This place all are Mr. Saturn. Okei, okay. Kaikki tässä paikassa ovat Herra Saturneja. Bad English, okei. Okay. That is the way to go. Aliens no speak English, okei. Okay. Rally English. Tässä pelissä on sekasaturni mukava. Kyllä. Mitäs täällä on? T-kupposet. Tässä ei ole mitään ongelmaa. Mikä juttu? Do you want to slum... What? Do you want to slumber? K.O. Thank you very much, Mr. Saturn, for the night. Can we just talk to the daddy-o? Tell me what's in my bank account. I have $6,000. Oh my god, I'm rich. Richest kid in this freaking Eagle Land, America. It's time to record my progress. That sounded wrong. What sounded wrong? Everything that I said sounded wrong. Once upon a time, we were many, many, every day, slowly, or less, why, doing. I didn't understand anything. Mitä tää sano? Oh, nothing, never mind. Okay. Rust Promoter. Mitä näillä esineillä hitto tehdään? Mikä tämä on? Quickly rusts metallic enemies when used during battle. Enemy will take out 200 points of damage. Gone after one use. I don't have space in this place. Okay. I've got nothing. Mitä laittaa oikeesti näitä juttuja pois, koska tota... Turha on täydellä varastolla nyt kulkea. We call somebody to get our items because I can't carry anything anymore. Help me, daddy. I'm talking to the phone. Pick up. That with no biceps. No biceps. Oh my god. We look like same. I give you special thing. Not now, zoom. I give you on the way back. Boing. Bye later. What is this language? Base secret. Base behind Grapefruit Falls. What? What is this? Password. I tell. What? Mitä tossa lukee? The let man say. What? Say password. Then stand still. Wait for 3 minutes. En ymmärrä tätä. Nyt hei, puhukaa suomea. Ei ole tämä kieli mitä ymmärrän. I don't understand this language. Sorry, guy. Boing.
Grapefruit Falls. Siri. Sick. Barfy. Go and la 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 la. Ding. Siri. Hämmennys ultimatum. So doing, you have $380. We trade secret herd. So boing, you have $1,780. We trade horn of life. Nyt meette kotiin ne kaikki. Can these little fellas go back to where they came? They're creeping me out. Can they send? I've decided honestly that I should give up. I'm out of here. What? Et sä voi luovuttaa tolleen! Come on! This guy gave up! Oh my god, siis mitä helvettiä. Äijä luovutti, kun ei löytänyt mun sijaintia. Okei, nyt pysytään täällä pihalla ennen kuin se luovuttaa taas elämänsä suhteen. Se ei... Nyt pyöritään vaikka ympyrää, jos on pakko. Hello, this is Cargo Express. Your delivery charge is $80. Kyllä, minä maksan sen. Kiitoksia. Huhhuh. Elämä on rankka. Voinko mä antaa kanan pois? Can I just give the chicken away? Because I don't think I need the chicken anymore. Protractor. Okei. Okay. Well, I'm leaving again. Gonna do some gaming myself now. Have fun. Thanks for coming, Nikki. Thank you for coming and hope you have a good time gaming. Hoping for that for you. See you later. Sudden gut spill. Okay. Yhtäkkinen mikä oli broken spray. Nyt täytyy taas heittää esineitä pois, koska niitä on liikaa taas vaihteeksi. No niin, sitten. Jos Ezio Boni olet siellä chatissa vielä, niin miten toi Jeff korjaa noita hemmetin aparaatteja? Mitä sen täytyy tehdä, että se korjaa asioita? Kana. Nyt lähti kana. Kanatiimistä. Otetaan vaikka holmeksen hattu pois. Sun pitää antaa niitä sen inventoriin, nostaa IQ:ta ja mennä nukkumaan. Haa! Okei. Selvä pyy, selvä pyy. Jahas.
Tekeepäs höpöä. Nyt täytyy siirtää näitä juttuja tuolle yhdelle sällille. Give protractor tänne. Täällä on nyt kaikki nämä muut tärkeät itemit. Joo, nyt mä voin ottaa niitä muutama. Voin ottaa niitä kourallisen. Hämmentävämpää paikkaa maailmassa en ole löytänyt kuin tämän. Nämä otukset ei puhu suomea. Ne puhuu tosi huonoa englantia. Mikäs juttu? Protractor ruler on edelleen turhia. Kiitos tiedosta. No otetaan vaikka 100. Hai hai hai, you come buying, you cancel too. I Mr. Saturn Boing, can do all for you. What do you want, Zoom? What you buying, Zoom? Ai että, nyt on kovia tavaroita. Mitäs täältä löytyy? Horn of Life. Mitä? Mitä Horn of Life tekee? Onko se semmonen niinku Pokemonin revive, että mä voin käyttää sitä? Onkohan se, mitä minä luulen, että mitä se on? Onko se niinku Pokemonin revive? Ota vaikka ruuleri. Otetaan vaikka protraktori. Hassun hauskaa. Joo, se revive hoitaa kaikki statuselektit. Ai että. Täytyy säästää rahoja semmoseen. Täältä minä saan Red Ripponen. Oho, mulla ei ollut tarpeeksi rahaa. No niin, odottakaas hetki, kun minä käyn pankissa, pojat. Otetaan täältä kaikki rahat. Elämä lisäiseksi 700 käteen. Kone erittää ajatella milloin muistoja menneistä ajoista. Bionic Slingshot.
Onks meillä Great Charmi jo? Okei. Puhutaanpas nyt sitten. Myydääs jotain. Myydään sille hampurilainen. Kiitoksia siitä. Annetaan molemmille Great Charmit, niin kaikki on hyvin. No, tulipas pikkasen juttuja. No mitä Noora? Näikö Facebookin? Mitä siellä tapahtuis? En ole tänään Facebookin selannut, mitä siellä on tapahtunut. Liittyykö se hoitajajuttuihin? Kenties. Nyyttärit! Joo, huomasin. Se on vissiin päivä ennen vujuja. Täytyy katsoa, jos pääsen. Pitäis kyllä. Täytyy lähempänä katsoa tarkemmin. Juh. Jospa minä siellä sitten ehkä pääsisin korjauttamaan tuon korjaamaan se PC-unkkelman sinulla. Nyt täytyy taas ottaa vähän juttuja. Viimeistään joo. Viimeistään kyllä. Ensi viikolla taas PC-streamasta katsotaan toimii nyt kun eri ohjelmien asetukset. Toivottavasti toimii. Koska sitten minä tulen viime kädessä sitten korjaamaan se. Nousipa defut vähän. Voisin tässä vaiheessa soittaa isille ja tallentaa pelin tässä vaiheessa. Noin. Sitten mennään. Vai pitääkö mun se slingshottikin ostaa? Mun on se peli onneksi sekä PC että Switchillä. Se on hyvä. Se on hyvä, että löytyy molemmilta platformilta, niin voi sitten tarvittaessa käyttää toista, jos toinen ei ihan pelitä. Oi, oi. Bionic Slingshot. Se hohtaisi kivasti kaikille. Se voisi vaan tonnin kauppa, jos se nostaisi kaikille. Nyt pistetään rahaa poikimaan. Rahaa kulumaan, rahaa palaamaan. No niin. Tonni käteen, kiitos. Sitten minä menen kaupassa käymään. Ostetaan Bionic Slingshot. Minä kannan sitä.
myin pesismailani. Itkä. Myydään sekin. Myydään tuohonkin vanha kapistus sinulta valtsu pois. Kiitos. Nyt meillä on... Onko kaikilla kunnon aseet? Muumireferenssi. Nyt siirretään rahan takas pankkiin. Ettei hirviöt saa minun rahojani. Mitä ne niillä tekee? That beats me. Hohohojaka. Nyt täytyy löytää eteenpäin seikkaussa meidän diemme. Katsotaan mitä tehdään seuraavaksi. Saturnilaaksosta. Belchin tukikohta on seuraava paikka tämän guiden mukaan, joten sitä kohti sitten. Mestari Röyhyn luokse. Mikäs homma, pikku kaveri? Treat is zombie full. I saw. Bad stink behind falls. Zoom. Zoomipuhelu. Hämmentäviä pikkuotuksia. Kovin omituinen paikka, sanotaan vaikka näin. Täällä oli vaan roskis. Mikäs juttu? Olen tohtori Saturn, and I can repair your body. Boing, do you want me to operate on you, ding? Nope. Okay, oh, that's great, Zoomer. Thanks, Doc. I guess. Täytyy katsoa. Tonne pitäis päästä, mut ei pääse. Mitä Guide sanoo? Tehän mun nyt oikeesti puhut tolle lääkärille, joka mulle hömpötti jotain. Vaikka minä en tarvitse operointia, mulla on kyllä kaikki jäsenet edelleen kiinni. Aivot kyllä kohta lähtee irti, kun on niin outo peli. You all fixed up, goodbye. Kiitos. Healthy, healthy. Okei. Mielenkiintoista.
haluuks mun edes olla täällä enää? Hämmentyneen lapsukaiset lähtevät pois outojen Saturnus-miesten laaksosta. Heti muurahainen pitää... Ei, tää olikin tää Vailen shoot. Ei kun pakki päällä shoot. Tulta. Ja shoot. Damn, nyt loppuu riehuminen. Don't mess with the kids, you know. Don't mess with the kiddos. Hän rupes putoamaan. Kova homma. Taikaperhonen. Nam. Maistuu hyvältä. Kun sen syö. Pervomies tulee taas. Minä otan valokuvan tässä nyt nopeasti. Tästä lapsukaisesta, hei. Menkää siihen riviin, niin minä valokuvaajan eroon. Vaikka itse sanonkin, otan tästä hienon valokuvan. Ja valmistautukaa sanomaan vaikka karvainen kurku. Onpa minulla karhea ääni, mutta ei se mitään laittaa, nimittäin valokuva oli aika hieno. Tuo lämpimien muistoja, kun minä saan katsella lapsia kuvista. Voiko toi äijä mennä kotiinsa ja jättää lapset rauhaan? Say the password. Say the password. Okei, videopeli. Se ei halua kertoa mulle mitään. Kolme minuuttia täytyy odottaa. Okei. Then we wait. Odotetaan sitten. Kolme minuuttia. Siinä menee pieni ikä ja terveys.
kaameita odottamista. On tämä Earthboundi. Vai mitä muut sanovat? 3 kokonaista minuuttia täytyy odottaa, että yksi ovi aukeaa meille tuolta vesiputouksen takaa. 3 whole minutes. Se on 10 päivää videopelin ajassa. It is very annoying. Sanotaanko noikka näin? Noin vähän ei ole kovin asettua. Mitenköhän pienet ysärilapset selvitä tästä odottelusta? Kävi vessassa! Kolme minuuttia. Honestly. Kolme minuuttia vielä. Täytyy rupatella. Pitääkö mun pistää toi kiroiluajastin tohon auttamaan minua, koska mä selkeästi pysty olemaan 3 minuuttia paikallani. No puhuu jauheita tässä sitten vaikka tästä. No, mä oon nyt puhunut tästä proteiinijuomasta, niin on jännemakuinen. En varmaan juo toistamiseen, mutta tämä on mitta. Kyllä se tähän kelpaa. Kiitoksia nesteytyksestä. Juodaanpa vettä päällä. Olenkohan minä integroinut tähän emuun nopeutusnappia. Enpä taida olla. Kyllä mä sen 3 minuutin ajan pystyisin katsomaan tuosta rekistä, koska tämä nauhoittaa tätä lähetystä samalla, kun mie pellaan. Veitset tulee. Oh no. Straliaanan emot iskee veitsen kanssa. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä, tai tapahtuu hirvi, tai tapahtuu hirviö. En tiedä kumpi. Ihminen saa odottaa kauan. Moi Boogie. Tervetuloa striimiin. Ollaan odottamassa, että voidaan päästä salasanoissa eteenpäin. Pikkis paketoi Lani Smashin. Let's go, Pikkis. Tapahtuu hirvi. Hirvi on paha tapahtuma. Oli kiva editoida siihen muumikoosteen se hirvi. Kiva editoida se hirvi jutska. Toivottavasti ihmiset tykkäs siitä. Mulla oli liian hauskaa. Se oli vaan semmonen aivopieru lisäys siihen streamikoosteeseen, niin päätin suorittaa. Näköjään kannatti. Okei, you may enter. Kiitos. Toskakakun voimalla. Ai että, toskakakku. Me ollaan tultu jonnekin viemärilaitokselle. Jätepuhdistamolle. Toitteko te sitä lentävää unajaa, mestari? Yrjön mestari Röyhyn herkkua. Pääsette, olkaa varovainen. Älkääkä tiputtako sitä! Kiitoksia. Kauheeta. Flop! Fabi! Ammutaan sitä toistamiseen ja vakoillaan sitä. Ei kukaan osunut siihen.
Tuli, freeze, paralyysis, brain shock, okei. Au. Älkää lyökö minua. Arska, milloin pelaat muuten ton Crash Frat of Cortex läpi streamissä? En mä oo pelannut niitä ensimmäisiäkään crasheja. Ja miten me nyt hypätään heti toiseen? Miten hypätään nyt niin epäviralliseen Crash 4? Miten me siihen hypätään? Oh god. Nyt täytyy tehdä juttuja tässä välissä. BRB. Kaikkea sit. Alright. Koitetaan... Koitetaan... Jäädyttää se. Shoot, freeze ja shoot. Sinne meni yhdestä jääpanoksesta. Minna sai levelin 21 ja oppi offense up on. Tai offense up, mitä ihmettä? Mitä tapahtui? Mitä ihmettä Minnalle on tapahtunut? Mielenkiintoista. Kaikki käy päällä. No niin, nyt minä menin oikeasti resettämään koko nettiboksin tuossa välissä. Loppuu se räjähtäminen. Täytyy vaikka askalla V-moden näköjään päällä. Joo. Välillä juttu on tämmöstä. It to be like this sometimes. Netti oli eilen hyvässä jamassa, ei kaatunut kertaakaan, mutta nyt se sit päätti olla kuipää. Resetin boksin nyt, niin nyt pitäis elää taas normaalia elämää. Mennään kuulkaa liittymän vaihtoon, jos rupee temppuilemaan näitä tulevaisuudessakin liikaa. Sitten liitytään taloyhtiön tarjoukseen. Ei jumaliste, nyt tuli hirveä satsi näitä, nyt ammutaan zombeja. Hysteerisesti rupes nauramaan, lol. Teki jotain mysteeristä, mutta se ei tehnyt valtsuun. Kiva, kun kaikilla lapsilla on nyt ritsat ja tekee paljon damagea. Kaivettiin roskista ja sieltä löytyi pommi. Otetaan se. Täällä on häiritsevän kuulonen musiikki. Apua! Ei ehditty kääntyä edes ovella, perhana. Okei, kohortti foppuja hyökkää. Minna.
mä vetää se kuule freezit kai, ei ku hetkinen, pystytkö mä vetää, mitä tekee beta freeze, osuuko se kaikkiin, ei osu yhteen targettiin, tietenkin vain yksi target, se. Rainshock ei toiminut. Noin. Easy clap. Sitten äkkiä valtsuun meinas tulla osuma. Taisteluun vaan kaikki. Okei, 4 vastaan 1. Let's go boom, everyone. Pistetään nää pakettiin. Autsista. Naro oli mistä target, tietenkin. But of course, otettiin turpaa. Niin, ehdin kun mä sanon mitään Frat of Cortexista ennen kuin striimi katkesi. Niin, mun pitäisi pelata ne ensimmäisetkin. Ja mitä todennäköisemmin pelaan ne ensin trilogista. Täällä on kahlittuja Mr. Saturnia. Ei, tää on vääryys. Miksi maailmassa on vääryyttä? Zombeja taas. Tapetaan zombit tulella. A kuoli, B jäi henki ja C kuoli. C kuoli. Ei ollut hyvä puni. Nananana. Ja vähän expaa. Mikäs juttu täällä on? Sehän on rikkinäinen laaseri. Otetaan se. IQ-kapsula, okei. Okay. Help. It increases your IQ when taken, okei. Okay. Valtsulle IQ:ta. Nousi yhdellä ylös, ole hyvä, valtsu. Nyt valtsu on enemmän nero. Valtsulla rikkinäinen laseri. Minä luulen, että te ette taistele minua vastaan. Slimming little pile. Okei, okay. Limainen pikkukasa. Ammutaan sitä kokeiluksi ja vakoillaan sitä. Offense 4-2. Paralyysille heikko. Okei. Okay. Löytyisikö muuta paralyysissä? Löytyy, mutta se maksaa rahaa. Se maksaa taikavoimia. Kaikki ampuu. Kaikki ampuivat pikkukasaan. Pahemmin kasaan. 22. Ovi auki. Taikaperhonen. Piu piu. Kaikki ampus. Peitsalla. Nyt mennään takaisin sisälle. Katsomaan, että löytyykö sieltä toinen taikaperhonen. Taikaperhonen exploit. Kaikki lapset saavat perhosta nassuun. Tää on häiritsevän kuulonen musiikki. Mm.
Mennään sitä katsomaan, tuliko taas pirhone. Butterfly exploit. Ai että maistuu. Minä en puhu kenellekään. Noin. Taikavoimat on nyt taas maksimissa. Vai onko ne edes? Katsotaan. Ei, ei se tuu takas. It won't come back. Nyt me hyökätään. Ammutaan A-ta. Jäädytetään B. Näin. Olisiko vaan pitänyt vaan suoraan ampua? Etkös olisiko muuten tehnyt jo Pokemonista Only Bug-type-juoksun? Pokemon Crystalista vuonna 2014. Semmonen hyvin muinainen. Se olisi ollut kiva kyllä tehdä remasterina nykypäivän laitteilla. Kyllä. Mut joo, tein sen joskus about 8 vuotta sitten. Ja se oli ainut monotyyppi juoksu, minkä mä vedin niinku silleen, että ihan pelin alusta kaikki tapahtumat, koska mä en ollut aikaisemmin pelannut Pokemon Crystalia, niin mä pelasin sen läpi ötököillä pelkästään. Mun first experience, niin mä halusin myös, että ihmiset näkis sen. Mun eka kokemukseni, mut sitten mä vedän sen vaan ötököillä. Se oli ainoa semmonen mono, mikä vedettiin niinku kaikki tapahtumat, ei pelkästään salijohtajia tai Elite Fouria näytetty jaksoissa, vaan niinku kaikki näytettiin. Kaikki näytettiin, se oli... Jos me taas kaikkiin monoihin tehty silloin, että niinku ihan alusta loppuun, niin tota, se ei olisi ollut kiva. Jätti pommin menoo. Aika siistiä. Hypnosis Omega. Wow. Aren't you the fly honey delivery boy? What's the password? It doesn't mean I don't trust you. Just say it. Say it now! Someone so quiet is either extremely shy or extremely dangerous. What a suspicious fellow. Battle! Jaruskanainaan. Sen täytyy ampua pikkukasaa taas. Röyhtäisy, kaikki rupes itkemään. Itkiessä ei enää ampua. Ei, älkää kutsuko apua. Nyt tulee... No ainakin sentään taikavoimat osuu. Come on! Die! Come on! Ällöttävää! Moi Arako! Tervetuloa streamiin. Koitamme kukistaa pientä limakasaa, joka henkäs meidän päälle semmoset hajut, että itku tuli silmään, eikä me osuta mihinkään. Ja saadaan level 22. Taikavoimat, valtsun heldit täyteen. Minna oli heltit koko ajan täynnä, tuhlasin. Arvokasta ei mene enää tonne. Go, go, go! Siinä on mestari Röyhypetteri. Tehdäänpäs tämmönen tähän vaiheeseen. Mestari Röyhypetteri! Mikä homma? Nyt mun täytyy antaa tälle oikein menevä duppaus. Puhutaan sille. Oletko sinä arska? Nyt minä tajuan! Olen kuullut ennustuksen pojasta, joka tuhoaa mestari Kaidaksen. Sinä saat minut nauramaan niin paljon. Jos mestari Kaidas olisi peloissaan jostakin, he would have to be the worst and the greatest evil. Hänen täytyy olla pahempi kuin itse maailman paras pahuus.
Minä hoidan sinut! Tästä tulee elämäsi kamalin tappelu! Valmistaudu kokemaan hirvittäviä hajuja minun röyhyystäni! Mennään, poika! Mestari Yrjö. Nämä viholliset muistuttaa niistä yhdistä Ratchet & Clank-pelien vihollista alkuperäisestä trilogiasta. Joo, ne on noita Aquatoxen näitä limahirviöitä. Näyttää tosi paljon niiltä. Hyäk. Hypnosis. Psy. Freeze. Ja vakoillaan. Belchi. Se jäätyi. Mestari Belts meni nukkumaan. Open to hypnosis, okei. Okay. Tää selvä. Sit ammutaan sitä. Ah, väistettiin. Se heräs, voi perse. Uusi hypnoosi. Minna ampuu taivaalta valtaisan salaman. Ja valtsu ampuu. Ei se osunut kehenkään. Ei tämmöstä. Ei apuvoimia. Jos olisiko joskus pelata Ratchet & Clank 3, niin olisiko kyllä pitäisi pelata ne kaksi aikaisempaa peliä, ihan koska alkuperäinen trilogia on parasta, kun pelaa kaikki kolme peliä putkeen. Mulla ei ole ykköstä eikä kakkosta, mulla on vain kolmonen. Joten Ratchetia ei varmaan koskaan nähdä. Nähdä täällä. Jos nähdään, niin nähdään vaan kolmonen, koska reasons. Se on ainoastaan minulle tuttu peli. Mä tiedän, mä oon pettänyt kaikki, kun mä sanon näin, että mulla ei ole ykköstä tai kakkosta. Lapsuudessa piti valita Slime ja Ratchetin välillä. Mä valitsin Ratchetin. It to be like that sometimes. Puolusta valtsu. Aha, se ei toimi se flashi. Nyt ruvettiin kaikki itkemään. Mikä löykkä. Valtsu ammuttua pikkuina. Ja ikä... Ei, mitä persettä? Mestari Peltsin on paras kuolla. Täytyy ampua noita pikkupaskoja. Ja itse olisi kyllä pitänyt valita Ratchet Clank eikä Sly Cooper pelissä, joka suutettiin paljon pelaajia tällä mielipiteellä Suomessa. Ai että, tuli Mortal Damaget kenelle? Ei hiivatti, nyt arska pökräs. Voi perse. Beta Fire, ammutaan Belchia. Missä se pikku C on edes? Mä en näe Sly-peleillä semmoista uudelleenpeluarvoa kuin Ratchet & Clank-peleillä tai Jak & Daxter-peleillä. En syytä ihmisten mielipiteistä. Ihmiset saa ajatella mitä ne haluaa videopeleistä. Jotkut ei tykkää. Freeze! Ja ammutaan taas. Taikavoimat on ihan vähis. Nyt Peltsin täytyy lopettaa. Offense upon assistiliike, okei. Okay. Ei mulla ole enää paljon kutejakaan jäljellä. Jos Peltsi saatais tapettua.
Täytyy ampua Belchi. Ai ai, valtsu pyörtys. Nyt Minna, sun pitää voittaa tää nyt. Yksi. Minna, please, sun pitää voittaa tää. Ammu se. Aa, sinne meni. Minna on elos. Noniin, kaikki pyörtys. Arskalosta battle. Alright. Tehäs tämmönen hassu temppu. Ei tarvi ravata edes takaisin. Iso röyhy. Nyt pelataan vähän paremmin tätä peliä, eikös vaan. Hypnoosi Belchiin. Ja freeze. Heitetään pommi. Yäk. Peitä pommi, se herää siihen. XD. Hypnosis. Ja ammuta. Sitä vahvempaa friisiä. Kai se on pakko käyttää. Healing. Minnaan. Psy. Freeze. Ja ammuta. Moi Eria. Tervetuloa striimiin. Tässä koitetaan voittaa isoreyhyä. Koitetaan voittaa herra isoreyhy. Freeze. Sitten käytetään taas voimafriisse ja ammutaan sitä kasaan. Noin. Täytyy hiilata taas. Tekee vaan 57. Nyt mä ammun. Freeze shoot. Hirve röyhy. Yök. Healing beta parantaa myrkyn. Okei. Okay. Healing beta Minnaan. Minna käyttää uuden friisin ja me ammutaan. Noin. Tuo
Tota noin, no niin. Huomasin, että pudottiin 89 followereihin tässä välissä. Dark Souls-matka pienentyi 11 kymmenestä. Nyt meillä on taikavoimat loppu. Voi perse. Sitten täytyy ampua. Then we have to shoot. Sitten fokusoidaan hiilaus. Eli nyt recover Minna. Minna jysäyttää nyt friisin. Ja ammutaan. Onko Valtsilla vielä pommeja tai bottleraketteja? Yksi pommi ainakin löytyy ja yksi iso bottleraketti löytyy. Nyt ammutaan. Ja sitten otetaan iso raketti. Ui saamari, sieltä tuli 435 damagea. Nyt heitetään pommi. Bomb. Ai. Älkää kutsuko apua, tää ei oo teidän taistelu. Come on. Tää on kiva. Ai. Mun piti kyllä painaa iskua, mutta oh well. Sitten ollaan tässä tilanteessa. Mutta ainakin kaikilla on täydet heltit. Tässä nyt saattaa mennä pieni tovi, kun tota... ei voida tehdä mitään oikein. Ai. Minna pyörtys. Ammutaan pojat. Otinko minä mortal damagea? Voi perse. Joo. Me ollaan hävitty pojat tää peli. Itse asiassa tässä vaiheessa voisin jättää istunnon tähän tällä kertaa, koska 1,5 tunnin raja on ylitetty tämän kohdalla. Koitetaan voittaa tämä hirvitys ensi kerralla. Koitetaan sen suhteen tehdä joku kiva progressi. Niin niin kiitoksia, kun katselitte Earthboundia. Päästiin omitusten otusten, eli herra Saturnusten laaksoon, ja nyt me ollaan herra Belchin luona, mutta herra Belch. Herra Belch rankaistaan ensi kerralla. Me tuhotaan toi ällöttävä yrjö, tai herra röyhy, tai mikä ikinä tuo onkaan. Ällötys. Joka tapauksessa, nyt me pidämme pienen hengähdystauon WC-breikin, ja sitten me lähdetään pelaamaan Rayman M eteenpäin. Ja katsellaan, että kuinka pitkälle siinä päästään, jotenka... Kiitoksia, että katselitte Earthboundia ja palallaan ihan kohta ruutuun. Älkää hävitkö minnekään. Lähdetään katsomaan, miten Rayman M pelataan. Joten, break time!